No niin, Sakke, millä tunnelmilla? Hyvällä. Kerropa, missä me ollaan, miksi me ollaan. Me ollaan Mikkelissä AI Groupin Emma-kilpailussa. Soittaa näitä kaiuttimia, mitkä tänne on asennettu. Miksi vaan pitää kuulemma hinkata? Mä katsoin muita kilpailijoita, niin ne hinkkas tätä autoa. Niin mä en tiedä, miten tää liittyy kaiuttimen soittamiseen, mutta hinkataan nyt. Tervetuloa Mikkeliin kilpailemaan. Väkeä on, kilpailijoita on nyt erittäin paljon, oliko 44. Kerropas Sakke nää mielipiteet 2 tunnin jälkeen tästä. Tää on ihan hyvä penkki onneksi. Emma kilpailusta. Tää on ihan hyvä penkki ja no hyviä vinkkejä saa kyllä, mitä pitää tehdä. Mutta muuten tää on vähän tylsää. Of destruction. Muutaman minuutin aikaa varmistaa, että auto on niin valmis siihen. Eli sulla on ne kappaleet valittuna. Sä oot tarkistanut kuuntelun voimakkuuden, että millä kuunnellaan. Se pitäisi olla pinkillä kohinnalla se noin joku 78 desibeliä. Eli tämmönen normaali puheääni aina olisi hyvä olla. Penkin asento pitäisi olla kohdallaan. Saat mulle kertoa sitten, että miten mun täytyy tuolla niin istua vähän, että en ole liian eteessä, enkä nojaa taakse, enkä alhaalla. Semmonen, mikä on niinku normaali ajoasento. Tuohon mun asentoon lähdetty. Joo, juuri näin. Ja sitten katot vähän, että se on niinku, jos se siinä soi hyvin, niin sitten mä yritän siitä kuunnella sitä sillä. Sä päätät sen kuuntelun volyymin, jos se on liian korkealla, mä voin sitä nostaa, mutta jos se on liian matala, niin mä en sitten saa sitä kränkää ylöspäin. Sun täytyy tavallaan niinku itse päättää se, että se on semmoinen reilu, mutta ei kuitenkaan niinku yliluku. Kuuntelen ne kaikki biisit siitä läpi. Mä arvostelen ne tekniset raidat, että miltä se kuulostaa ja miten se on. Ja sitten sen jälkeen niillä musiikkikappaleilla, että miltä ne eri osa-alueet. Sun ei tarvii muuta kuin näyttää mulle, että miten laitteisto toimii ja että se on niin käyttökuntoinen, niin sitten mä aloitan kuunteluarvioinnin. Joo, tässä ei niinku kuuntelu... Joo. Ei mitään, ihan perus ajoasento, niin se on paras. Hyvä. Oota, kun mä opettelen käyttää tätä hetki pieni. No niin, nyt voitte kommentoida. Mitä mä kommentoin sulle, jos haluat tietää? Millä fiiliksellä nyt ensi kuuntelua? Ihan hyvä. Ihan mukava kuulla, että mitä tuomari sanoo. Versus se, että mitä itse sanoo. Sä
sain juuri ylennyksen varikkotytöksi. Jokaisella oikealla kilpailijalla on aina sateenvarjon pitäjä. Se johtuu yleensä auringosta ja vesisattuu. Eli mä kirjoitin tänne paljon. Yleisesti ottaen, kun tuosta lähtee, niin pieniä semmosia epätarkkuuksia heti siinä niin kuunteluarvio ensimmäisessä biisissä kuulee. Ja siellä on semmoista ylääänten kirkkautta ja sitten semmoista bassoissa pyöreyttä ja sellaista niin kuin ehkä hitautta ja vähän raskautta. Ja ehkä jopa tasoa pikkusen turhan paljon siellä niin kuin matalassa päässä. Okay. Sitten taas toisaalta tykkään siitä, että se soundi ei ole sellainen varovainen, se on aika voimakas ja siinä on semmoinen, niin kuin, että nyt ollaan tultu soittamaan radioita, ei liian niin kuin hissutellen kuitenkaan, että semmoinen hyvä niin kuin ote siihen. Sitten käydään läpi ne tekniset raidat ja siinähän käydään läpi aina niin kuin laidat, mitenkä ne on. Ne elementit on niin, että se aina tavallaan vähän soitin pienenee ja sitten pitäisi pysyä niin kuin samalla pystylinjalla. Ja nyt tässä käy ehkä sillä tavalla, että se on säädetty aika paljon liikaa tänne kuljettajan puolelle, jolloin tuo keskilinja ei ole niin kuin ihan keskellä. Se pitäisi olla niin kuin vasemman ja oikean puoli välissä. Emman kannalta. Siis Emmassahan keskipistehän on onko vasemman se ja niinku oikean keskellä. Tässä? Ei kun vasemman ja oikean kanavan keskellä. Elikkä sieltä mistä sinulla tulee vasen, on vaikka tuossa. Sinulla tulee oikea ja tulee tuosta, niin keskellä on niiden keskellä. Tässä tapauksessa nyt niin kannattaa sitä säätämistä lähteä siihen, että saat sitä niin kuin tänne selkeästi niin kuin tavallaan puoliväliin. Okay. Eli nyt se jää tähän aika pilariin molemmin puolin. Siinä on aika hyvä syvyys kyllä. Se on täällä ihan hyvin täällä niin kuin kojelaudan keskellä, niin kuin, kun arvostellaan sitä syvyyttä ja etäisyyttä, niin se on ihan ok. Korkeuskin on ihan kohtuullisen hyvä, leveys vähän kapea, mutta se on nyt niin kuin tosi rajusti tässä kuljettajan edessä. Niin silloin tässä, kun arvioidaan tässä luokassa erityisesti sitä positiota, niin se on nyt niin kuin vinossa. Ja kun se on vinossa, niin sit niistä ei voi niin kuin antaa kovin paljon pisteitä. Eli laidat ihan ok ja sitten keskikohta on nyt oikein. Eli viiveitä hieromaan. No joo, tasollisesti ja viiveitä. Se on vähän ohuempi tietysti aina toiselta puolelta sitten helposti. No sitten niitä varsinaisia tavallaan niin kuin musiikkikappaleita kun kuuntelee siinä, se lähtee semmoisesta klassisesta laulajasta se laulaja niin kuin kiristyy se ääni heti kun se lähtee kovempaa sitten laulamaan ja mitä ylemmäksi tavallaan menee, niin se tulee semmoiset vähän kireeksi, puuttuu vähän semmoista erottelukykyä ja semmoista herkkyyttä. Siitä tulee vähän kireä. Silloin kun siinä tulee semmoisia kohtia, missä piano on pelkästään, niin kuulee semmoisen niin kuin kivan rauhallisuuden, että se niin kuin toimii ihan kivasti ja siinä on hyvä yleissävy. Mutta sitten siinä ihan loppuvaiheessa, kun se pelkkä piano menee tavallaan soittaa vähän voimakkaammin niitä matalia nuotteja, sen pitäisi sen tilan täyttyä, että pitäisi tavallaan kuulua, että siellä tilassa, missä se on äänitetty, niin se niin kuin jää elämään se musiikki ja se jää vähän vajaaksi ja pikkusen. Basso-osasto kun tulee siinä, niin siellä on kyllä niinku voimaa, mutta se alkaa vähän paikallistua tuonne taakse. Se pitäisi saada niinku ajallisesti osumaan niin, että ne paukkuu tuolla niinku selkeästi täällä edessä. Sen saa parhaimmillaan tänne ihan selkeästi tuonne eteen. Siinä on niinku varmasti noiden midbassien ja subbasson välillä vielä semmoista niinku yhteensovittamista. Sitten biisi 11, missä tulee paljon tavaraa, Mama Nature, niin siinä taas sitten niin siellä on niinku hyvää potkua, siinä on vähän enemmän bassoa ja vähän enemmän menoa siinä biisissä. Se kivasti takoo tuohon penkkiin, mutta se ei valitettavasti niinku integroidu se tuolta edestä tavallaan. Sitten se ääni, se vähän paikallistuu taakse. Se on ehkä semmonen, mitä pitää vielä hieroa. Ja siinä myös kirjasin semmosen vinkin, että se yleissoundi on tosiaan vähän kireä ja pikkusen se menee semmoiseksi sekavaksi. Ja potentiaalia tässä on paljon. Mä tykkään siitä, ei kannata hukata sitä rohkeata ja voimakasta soundia, mikä siellä yleissoundi on. Sehän on ihan kivan kuulonen. Se ei ole vaan nyt niinku vielä kaikilta osa-alueiltaan tarkka ja semmoinen lineaarinen, että se niinku hyvin niinku olisi sitten linjassa. Niin siinä ehkä nyt sitten vähän vielä pisteitä on kerättävissä niin sanotusti valtavan paljon seuraaviin kisoihin.
The journey is not based on increasing success. Always stay connected to your journey. Täällä soundipisteissä hajontaa runsaat 30 pisteen verran, ei mitään ihan mahdotonta. Ja tänään 5. sijalla Saku Talasoja soundipisteestä 77. Täältä lappua. Ja sitten 4. sijalla soundipisteen 196 Teemu Nikopeteri. Sitten kärkisenko tiivistyy. Tänään 3. sijalla soundipisteen 204 Jan Liman. Kunniakirja. Onneksi olkoon. No niin, 2 jäljellä ja täällä soundipisteessä 1 piste eroa. Ja tänään kävi vielä silleen soundipisteen pisteen paremmalla tuloksella, ollaan toisella sijalla, eli Sampo Vileen soundipisteen 211. Ja luokan voittajana Ville Vallima soundipisteen 210. Asennuksissa pientä eroa. Ei oo edes niistä! Vaan ritiläksi. No niin, onneksi olkoon. Ne kuuluisat ritiilät. Siirrytään Enroaamisten luokkaan. Täällä. Mitkä on fiilikset? No ihan hyvä. Saatiin aika hyvin pisteitä kuitenkin. Paljon oli pisteitä. 177 oli soundi ja 61 oli asennus. Eli 238 pistettä.